Tervehys ja tervetuloa vaan tänne Pohjois-Karjalaan ja tarkemmin sanottuna tänne Petkelijärven kansallispuistoon Petraniemeen. Ollaan lähdössä just 4 yöksi tonne Petkelijärvi Putkelaharju luonnonsuojelualueelle hiihtelee ja ihmettelee vähän, että miltä tää näyttää näin talvella. Että mä olin täällä joskus 3 vuotta sitten kesällä ja mun mielestä yksi Suomen hienompia paikkoja ja nyt lähdetään sitten ihmettelemään, että miltä tää talviversio näyttää. Keli on ihan viimeisen päälle. Aika rapeat pakkaset tuossa matkalla oli parhaimmillaan 30, nyt on varmaan 22. Ja lähdetään etsimään ensimmäistä yöpaikkaa varmaan tonne Keltasilmän laavulle. Mut ei muuta kuin tervetuloa matkaan ja lähdetään kattoo, että mitä sitä oikein löytyy. Pakkanen se vaan nousee. Aurinko laskee. Tästä täytyy etsiä joku ylityspaikka. Joo, kyllä varmaan tänä iltana meillä on mökki pariksi yöksi, niin meidän piti mennä sinne niinku reissu viimeisenä öinä, mutta yllättäen taas tästä pientä varusta hässäkkää ja tarvii ahkio aisaa vähän fiksailla, niin mennään sinne mökille täksi yöksi ja katsotaan sitten jatkoa. Ei ole hirveän pitkä matka. Kylmä tuli aika nopeeta, kun aurinko laski. Meillä on tämmöiset pienet ahkio-sessiot täällä. Tuolla on puro ja tämmönen jyrkkä rinne, niin katsotaan viemään tää ahkio kerrallaan. Oliko se hauskaa tuo ahkion kanssa suorittaminen? On siinä omanlaisensa. Joo. Hitaasti ja epävarmasti, mutta perille varmasti päästään. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Niin, onhan tässä varmaan 700 metriä tunnissa tullut. Eli siis jo pari kilometriä 3 tunnissa. Kyllä. Meinas taas epätoivo iskeä jälleen. Ihan hyvän näköinen mökki. Nyt vaan puita ja lämpöä mökkiin ja istumaan iltaa. Eiköhän tässä vielä iltapuuhot ja sitten pötkölleen, niin katsotaan huomenna vähän parempaa hiihtopäivää, niin ei muuta kuin good natten. Se on kyllä. Niin kuin sitä sanoo, että se on härski se. Huomenta päivää. Täällä ollaan Joutenjärven jäällä. Kuten kuvasta näkyy, niin komeeta on. Tossa just heräilin ja Mika heräili kanssa, niin mietiskellään vähän, että lähdetäänkö sinne Tetrijärven laavolle sitten, kun saadaan aamupuuhot
suoritettua. Ja ottaako ahkiot mukaan vai lähteekö ilman ahkioita päiväretkelle. Keli on ainakin viimeisen päälle, että hiihtämään täytyy päästä joka tapauksessa, että on kyllä uskomattoman hieno keli. Tässä yhteistuumi päätettiin, että Tetrijärvelle ainakin yritetään lähteä. Jos tuo ahkio tossa taas jotain rupeaa ilmoittelee itsestään, että se ei halua tehdä yhteistyötä, niin sitten palataan tähän mökille, mutta sinne. Tästä on, mitä se puhkilsa? Niin, taidettiin kahta. Joo. Jos valosaa vielä pääsis, niin näkis vähän miltä tää näyttää tää puisto näin. Muutenkin. Sitä rupeaa olemaan asiat paketissa ja niin, lähdetään sinne Tetrijärvelle hiihtelee. Kello on varmaan joku 12, että kyllä tässäkin niin 2-3 tuntia meni aamutouhuihin, mutta pyritään, että päästäisiin valoisa aikaa vielä perille. Muuten ihan hieno keli, vähän tuulee, mutta eiköhän me selvitä. Iski kunnon tuule. On mukava hiihtää tämmöstä. Voi mavon sille. Sieltä vaan. Pientä ryteikköä. Jostain pitäisi päästä tuonne järvelle. Vojaa pitkään viihtynyt mennä, että oli sen verran heikon näköinen jää. Lounastauko. Jos mä saan joskus termarin kanne auki. Ei tästä varmaan kun tehdään tästä pari kilsaa laavulla. Tee ihan poikki. Puhkipoikki taas rupeat tekee leiriä. Se on sitten lounastauko pietty ja keli on kyllä viimeisen päälle hieno. Tässä ollaan vielä vähän tuulen suojassa, mutta veikkaan, että kun päästään tuohon järvelle kunnolla, niin rupeaa sitten tuulee vähän enemmän.
Kylmä se meinaa iskee. Sitä päästiin aamulle ja aurinkokin laskee kivasti. Lumitöihin. Kauhean meteli pitää pistää. Mitäs sä? Keillaanko tuota reikää vai tuota reikää? Mikä reikä siellä näkyy? Nyt mä ajattelin, että pitäisikö koittaa tollasta, missä se varmaan on ehkä se vesi. Okei, no. Jahas. Ei siinä niinku hirveä iso jää oo. 4 senttiä, 3 senttiä. Ja sitten on toinen. Niin, tossa alkaa. Siinä on niinku... Onks tossa 15-20 senttiä vettä? Joo, tosiaan tossa on tommonen... Mitähän tossa on? 5 senttiä terää sieltä. Tossa menee se railo tossa, että se menee niinku pohjaan. Et ei tässä niinku... Siinä vähän saa miettiä, mistä menee suksien kanssa. Pohjaan asti menee pahimmassa tapauksessa. Että sellaista. Eli aamu voi olla sellainen jonkinlainen vilitys. Jollain lailla vilitys. En tiedä huomasitko, mutta se on mun kahvi. Kato. Mä mietin, että se maistuu ihan erilaiselle. Ei sille saat juua, Mä mietin, että tässä on pakkaa jotain maitoa. Ei se mitään. Ihmettelee, mitä sä laitoit sen. Sitä rupeaa olemaan taas iltapuuhot edessä ja valmistaudutaan yöhön ja siellä on yöpaikat pedattu, niin ei muuta kuin hyvää yötä. Hyvää yötä. Messu Puorsanne ja muu möli. Joo. Elämöinti. Sitä päästiin liikenteeseen ja tässä menee tämmönen pieni padunpätkä ja sitten päästään tuohon harju alkuun, mutta nämä mäet tuntuu aika tämmöiseltä suolosilta. Voi olla, että joutuu vielä vähän
miettimään reittiä, että mitä pitkin mennään. Mutta keli on komia viimeisen päälle. Joo, päästiin taas tähän tuvalle ja vähän pientä kamojen huoltoa ja syömistä ja sitten katsoo, että saako ton saunan lämpeämään ja sitten vähän miettiä huomista, että mihin me mennään viimeiseksi yöksi. Mökki lämpöä hyvin, varmaan puolustunnissa niin 8 astetta lämmennyt. Tänään lämpöä vähän helpommin kuin ensimmäisenä iltana.
Jeps, ei siinä muuta kuin saunaa vaan lämmittämään. Aikamoinen vesien kantaminen ja muuta, mutta täytyy saunaan päästä. Sitä pienet evästykset ja sitten saunaa. Pääsee pötkölleen. Ei siinä, me lähdetään saunomaan, niin siinä oli tämän päivän kujelut, niin ei muuta kuin huomiseen. Huomenta päivää. Täällä on taas kaunis aamu ja tänään päätettiin lähteä tommoselle ihan päiväreppureissulle, että käydään varmaan tekee semmonen 8 kilsan lenkki tuolla pitkin poikin ja tullaan sitten tähän takaisin ja ruvetaan pistää vähän kamoja kasaa huomista lähtöä varten, mutta ihan tämmönen rapea 22 asteen pakkanen. Mökissä on 15, niin saanut vähän ihkeä tommonen lämpimästä mökistä ulos tuleminen, kun ei oo taas tottunut tämmöiseen. Mutta ei kai siinä, lähdetään ihmettelemään, että miltä se hiihto tuntuu ilman ahkioa. Tuo kuitenkin on tämmöistä. Sitä päästiin liikenteeseen ja idea mennä tonne Ravajärven viereen sulle harjulle hiihtelemään. Pakkanen tuntuu vähän kireemmältä kuin eilen. Varsinkaan kun ei ole ahkio perässä, niin ei tule niin helposti kuuma. Toivoisin, että sitten tää kärki nousisi ainakin näin korkealle, että se varmasti nousee sitten pinnalle.
Tässä vaan koko ajan toistan itseäni, että on kyllä upea hiihtokeli ja upea paikka ja kaikki mahtavaa. Ollaan täällä Ravajärvellä ja silloin muutama vuosi kun täällä oli, niin muistelin, että täällä on tosiaan näitä juoksuhautoja tai mun mielestä tietääkseni nämä on juoksuhautoja tuossa Oinassalmella ja Taivaslammella tuolla Ravajärven niinku tuolla eteläpuolella, pohjoispuolella siis, niin siellä käytiin Ilomantsin noita taisteluja. Ja mun mielestä näitä juoksuhautoja täällä on vähän siellä sun täällä. Ei täällä kyllä varmaan niinku mitään taisteluita hirveästi käyty, että ne varmaan käytiin sitten enemmän tuolla Oinassalmessa ja sitten tuossa Taivaslammella, mutta kyllä tännekin varmaan sitten niinku rakennettiin näitä puolustusasemia, että jos tänne tätä kautta oltais hyökätty. Mutta joku voi valaista asiaa paremmin, joka tietää enemmän aiheesta, mutta on ne kyllä pysäyttävän näköisiä. No hyvä, kun voi hiihtää missä vaan. Hanki kantaa sen verran, että niin sanotusti reitti on vapaa joka suuntaan. Se on aikamoinen mäki mentäväksi. Oltais päästy katsoa sieltä toiselta puolelta sitä monttua niin samaa korkeuskäyrää. Niin... Joo, se on hyvä laskukin. Niin. Tätä mä nyt jäin tässä tuijottelemaan, että loppujen lopuksi niin tosta vois kuitenkin nousta, ainakin nyt näyttäisi niin sillä että loivasti. Niinku. Joo. En tiedä. Voihan se. Ei voi koittaa. Niin. Mimmosta ryteikköä tuo on? Niinpä. Jos on puita nurin koko aika, niin se on Siitä vaan. Mä rupeat mamoututtamaan. Hui! Hui! Peleekö tukee vaan kiinni? Tää on ihan hirveä tänne. Niin. No se näyttää aika paljon pahemmalta tästä.
Tuolla joku on mennytkin. Niin jo. Tää komeet on taas puitteet. Joo, tää on kyllä niin... Tietyllä tavalla on kyllä niinku hienoin paikka, missä niinku edelleen vaan niinku... Missä on tullut hiiheltyä tälleen. Joo, ei kyllä tullut jotenkin niin ihmeellinen fiilis, kun täällä ei ketään. Niin. Jälkiä näkyy välillä, mutta ei. Kyllä. Jotenkin, no totta kai nyt jossain syötteillä ja luostolla ja tämmöisissä on ollut ihan helvetin hienoja mestoja sillä, mutta niin kokonaistunnelmaltaan tavallaan niin ehkä hienoin paikka. Joo, kyllä. Ei olisi oikeastaan lähtiessä uskonut, että Petkelijärven pikkupuistossa on niinku... Tämmönen meininki. Niin. Pitäis tuosta mennä yli ja seuraavalle järvelle Keltasilmän laavulle. Aurinko rupeaa laskee. Mitä meillä on 4 tuntia, kun me ollaan oltu jo? Jotain sellaista. Joo. Alaanko sä sammuttaa sitä? Riinukaveri. Onko enää vettä tohon? Se on nyt tulistelut pidetty ja oltiin semmonen 5 tuntia hiihtelemässä pitkin poikin ja tästä sitten vähän siivoon paikkoja ja pakkailemaan huomista lähtöä varten. Niin ei pitäisi varmaan muuta tältä päivää, niin ei muuta kuin palaillaanpa taas lähtöpäivänä asiaa. Se ei vielä ole laskenut pakkanen. Onko vielä 2? Kyllä.
hyvinkin virtaava paikka. Joo, kyllä se aika sulaa on. Eikä niinku hirveän kaukana ollut, että olisi tosta suoraan hiihtänyt pimeällä. Niinpä. Pikaista silloin tuli vähän katsottua, että kappeikkoista mennään rantaa pitkin. Joo, kyllä se tosta aika nopeasti näköjään vielä sulaa. Yllättävän paljon tulee tehtyä sillä intuitiolla kaikenlaista. Joo, näköjään. Tää ei välttämättä ajattele sitä. Se on ihan hyvä. Kyllä tuossa varjossa huomaa, kun pitää pienen tauon, niin varmaan se 30 on tässä varjossa, että se mökin lämpömittari oli vähän auringossa, niin tulee vähän kylmä. Pitäis mennä tätä samaa reittiä takaisin, mitä me silloin pimeällä tultiin tänne. Ja, niin, se on aika hankala. Mutta hieno paikka. Pimeällä ei oikein nähnyt mitään. Ja komeeta on. Me ruvetaan olemaan tässä Korkeasärkellä ja tarkoittaa sitä, että tää reissu ja video tulee nyt päätökseen ja täytyy sanoa, että niinku todella positiivinen yllätys oli tää Petkeljärvi Putkelaharju luonnonsuojelualue täällä talvella, että nähtiin 2 hiihtäjää siellä Hevoharjulla ja yhdet moottorikelkan jäljet, eli käytännössä tää ei ketään näkynyt ja hienot kelit ja harjojakin pitkin pääsi hiihteleen. Niin eikä siinä varmaan muuta kuin sitten vaan seuraavaa reissuun, niin morjes.